Moi. Ei unohdeta Ukrainaa. Eilen torstaina Venäjä taas pommitti siviilikohdetta ja murhasi kymmeniä ukrainalaisia siviilejä. Mistä ne venäläiset tietää, että ne oli kaikki natseja? Mistä ne tietää, että ne lapset, jotka samalla murhattiin, että nekin oli lapsia? Kun mä olen sanonut, että tämän päivän Venäjää johtaa fasistit, niin en ole tälle sanomiselleni paljoakaan saanut ymmärrystä. Kuitenkin olen sitä mieltä, että nyt kun Suomessa puhutaan Venäjästä ja Venäjän tekemisistä oikeilla nimillä, pitkän sievistelyn jälkeen, joka alkoi tietysti heti sotien jälkeen, niin nyt myös tästä nykyjohdon fasistisuudesta voidaan vapaasti ja pitää vapaasti puhua. No miten niin Venäjällä on huomattavia fasistisia piirteitä? Mä otin oikein lunttilapun, että minkälaiset piirteet kuuluu fasismiin. Kuunnelkaas tätä. Äärimmäinen kiihkonationalismi. Demokratian halveksiminen ja kuristaminen. Koko yhteiskuntaan ulottuva militarismi, joka ulottuu myös esimerkiksi päiväkoteihin ja kouluihin. Kansallisen historian vääristely ja usein oman historian mystifiointi. Aggressiivinen ulkopolitiikka ja jopa hyökkääminen naapurimaan kimppuun. Valtiojohtoinen talous. Niin sanottujen sisäisten vihollisten eli poliittisesti toisin ajattelevien tai poliittisten vastustajien murhaaminen ja vangitseminen. Sananvapauden tuhoaminen ja täysin valheellisen propagandan jauhaminen. Yksi puoluejärjestelmä ja yksi johtajajärjestelmä. Edelleen valtiojohtoinen talous. Myös, että liberaalidemokratia nähdään rappeutuneena tai rappeuttavana järjestelmänä. Ja lisäksi seksuaalivähemmistöjen ja usein muidenkin vähemmistöjen, kuten uskonnollisten vähemmistöjen, vangitseminen tai vähintään vainoaminen. Sanokaa mulle, mikä näistä mainitsemistani piirteistä ei tänä päivänä hallitse Venäjän nykytodellisuutta. Venäjän johtoa ei tee vähemmän fasistiseksi se, että Vladimir Putin ja hänen kaverinsa ovat entisiä kommunisteja. Tiedättekö, että myös Benito Mussolini oli entinen kommunisti, vaikka siihen aikaan puhuttiinkin sosialisteista? Tietysti kun näitä määritelmiä kuuntelee, niin sitä ei voi välttyä miettimästä, että no oliko se Neuvostoliittokin sitten aika lailla fasistinen yhteiskunta. No totta kai sieltä puuttu tämä yleensä fasismiin kuuluva kiihkeä antikommunismi, kiihkeä antimarksilaisuus, mutta kyllä nämä piirteet varsinkin Stalinin ajan Neuvostoliittoon aika lailla hyvin sopivat, mutta se on sitten oma lukunsa. Saksalainen energiayhtiö Uniper on tällä hetkellä miljardien murheenkryyni Suomelle ja suomalaisille veronmaksajille. Siksi, että suomalaisyhtiö Fortum omistaa Uniperista noin 80% ja Suomen valtio eli veronmaksajat taas Fortumista runsaat 50%. Tällä hetkellä Uniper tekee tappiota joka päivä 10 miljoonia euroja. Siis 10 miljoonia euroja joka päivä tappiota. Näinhän ei voi jatkua pitkään. Miten tämä on mahdollista? Se on siten mahdollista, että Uniper osti venäläistä kaasua ja kun tämän kaasun tulo ei ollut riittävää, se joutui hankkimaan markkinoilta paljon kalliimpaa kaasua. Mutta varsinainen ongelma on tietysti se, että kun Uniperin hankintahinnat on moninkertaistuneet, niin Uniper itse ei ole pystynyt siirtämään omiin myyntihintoihinsa omille asiakkailleen näitä kohonneita hintoja. Miten se on mahdollista? Miten Uniperilla voi olla semmoiset sopimukset, että nousi hankintahinta vaikka taivaisiin, niin se ei pysty niitä kohonneita hintoja siirtämään omille asiakkaille. En ymmärrä. Se on vaatinut kyllä jotain aivan erinomaista liikemiesjärkeä siellä Uniperin johdossa. Ellei sitten Saksan lainsäädäntö ole tähän pakottanut, mihin en kyllä usko, koska Saksa on nyt kuitenkin markkinatalousmaa. No nyt sitten syytetään poliitikkoja. Muun muassa Janne Saarikivi Ylen jälkiviisaassa. Totta kai poliitikot on viime kädessä Uniperin pääomistajina tai niiden edustajina hyväksyneet nämä Uniper-kaupat, siis Fortumin Uniper-kaupat.
Ja en tiedä, miten Fortum on ottanut nämä riskit silloin huomioon. Tuskin mitenkään. Mutta eihän tätä kauppaa käytännössä ole poliitikot hoitaneet. Sen on valmistellut ja sen on selvittänyt ja tutkinut ja vienyt päätöksentekoon Fortumin johto. Ja viime kädessä käytännössä päätökset on tehnyt Fortumin hallitus. Ja sitten vasta sen jälkeen pääomistaja on sitten siunannut sen. Ja omistajan roolihan on se, että se yrittää valita Fortumin ja muiden yhtiöiden muissa omistajat hallitukseen mahdollisimman päteviä tyyppejä, jotka valitsee johtoon mahdollisimman päteviä tyyppejä, jotka osaa sitten ottaa tämmöisiä riskejä huomioon ja ottaa kaiken huomioon. Ja sen takia omistaja maksaa huikeita palkkioita hallitusjäsenille ja ruhtinaalisia palkkoja näille ylimmille johtajille. Sellaisia palkkoja, jotka on suunnilleen 1000% esimerkiksi pääministerin palkasta. Siis 1000% enemmän kuin pääministerin palkka. Miten nyt sitten tässä on onnistuttu tässä Uniper-kaupassa? No ei kovin hyvin. Se pitää vielä sanoa, että totta kai viime kädessä myös suomalainen veronmaksaja ottaa tässä takkiin. Fortumin kurssi on pudonnut, osingot pienenee ja näin markkinataloudessa kuuluukin olla, että kun tehdään huonoja kauppoja, bisnes menee huonosti, niin omistaja ottaa takkinsa. Mutta se ratkaisu, mikä on ainoa oikea, eli että nämä hinnat pyörytetään, nämä ostohinnat sinne asiakkaille, se pitäisi olla nyt ratkaisu. Ja jos ne on sitten liian kalliita saksalaisille teollisuudelle tai kuluttajille, niin Saksan hallitus tietysti sen kuuluisi nämä kompensoida tai jotenkin tulla vastaan, jos on tullakseen. Näillä mennään. Moi!